aikaa tuolta idästä, mutta varsin vikkellä kyllä antoi näppä. Ja Mossille aikaa 13.05. Ja Mustangille saadaan aika 16.07. Ja 10.16. Siellä ei ole, jos tietää, niin se kertoo. Ja seuraava pari. Ja nykäisen tehtävä aika 1.33 ja BMW 12. Ja Mäverikille, joka 2032. Ja sitten seuraava pari. Epäilenkin Volvolle aika 10.70. Ja Mersulle aika 12.23 ja Fordille aika 13.6. Aika ripeä siirros ilmoittaa. Ja Mersulle aika 12.79 ja Bemarille aika 12.88. Ja Kaminolle aika 14.2. Ja Larttihan on tänään parhaimmillaan purkanut 2.76.
ja poliisiautolle saadaan sellainen kuin 12.88 ja Kaminolla 14.56. Thank you.
Kuusi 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 k